Olisiko se ollut 96. Oli tullut vähän aikaa sitten mikä se nyt oli, se Looney Tunes ja Space Jam-leffa. Siinä oli, mä ostin sen sinkun, CD-sinkun, ja siinä oli instru siitä hittibiisistä, missä oli se Iso Posse-biisi. Mä kirjoitin siihen 96 ekan biisini siihen taustaan ja nauhoitin sen semmosella PC-mikrofonilla. Se oli niinku näin paksu. Mä yritin 9-luokan kuviskurssille saada tehtyä musavideo siihen biisiin. Mutta se opettaja ei sitten, se ei käynyt silleen. Ja mä yritin sitten saada karrikoiraa siihen messiin. Olisin saanut niinku jonkun aiseparin siihen, mutta ei se sitten lähtenyt siihen. Ja sitten se musavideokaan ei ikin tullut, mutta sitten me alettiin karrikoirakaan tekemään. 97 yhdessä tehtiin yksi kasetti TMP-nimellä ja sitten tehtiin yksi CDR kahdestaan Sifu ja Sigma nimellä. Ja sen jälkeen sitten tuli vähäistään, että tavattiin Rudolfia. Henry Leehän oli myöskin sieltä meidän alueelta, Pakilasta. Varmaan silloin nuorempaan kaikki lähti biitistä. Ihan kaikki. Se biitti toi sen niinku fiilikseen ja sen aiheen siihen. Ja pääasiassa niinku aina biitin kautta menee se aiheenkin tekeminen. SMCn kanssa me monesti kyllä keksitään eka aihe, koska biittejä on yleensä aika paljon. Monesti se on se biitti, mikä tuo sen aiheen sitten myöskin. En mä tee biisiä tänä päivänä. Joskus tehtiin totta kai läpällä vähäistään nyt ja nää poispäin, mutta en tekisi mistään niinku naisista mitään, tiedätkö, pillukänni juttua, semmoista meitsien duunaa. Mitään poliittista kantaa mä en ikinä ota sillä sinänsä, että mä olisin oikealla tai vasemmalla tai keskellä tai kommari tai mitään tämmöistä näin. Et mä en niinku biiseihin rupea mitään semmoista, tai mä en halua julkisesti ottaa mitään semmoista kantaa. Ei tää niin suunnitelmallista, että nyt tehdään hitti tämmöisestä hashtag-aiheesta tai nyt tavoitellaan näitä tyyppejä tai en mä oo koskaan kelannut silleen. Eilen mä mietin tätä, että niinku mikä tässä on tää skene, suomi-räppiskene. Niin mun mielestä täällä on niinku mainstream-skene, sitten on suomi-räppi mainstream-skene ja sitten on UG-skene ja sinne väliin mahtuu sitten tosi paljon myöskin. Niin ei kyllä löydy semmoista sopimusta varmaan mulle keneltäkään tarjota, mikä olisi jotenkin niin iso. Ei täällä ole mitään mun mielestä. En mä ole sen taso artisti myöskään, että mä pystyisin olemaan tuolla noissa kärkikahinoissa tai missään. Mutta en mä myöskään halua sinne. Pari naisartistia kiinnostaa kyllä tosi paljon. Mä oon niiden, kuuntelen heidän musaa ja on fani. Mä fanitan Jonaa ihan sika paljon. Olisi siisti tehdä sen kai joskus joku juttu. Kisu on yksi meidän perheen suosikkeja. Se on jotenkin taitava tekijä ja mielenkiintoinen artisti. Ja sitten tää Paolo Vesala oli tosi siisti tossa Vain elämää -sarjassa. Se teki jotenkin niin oma tyylistä musaa. Ei nää tämmöiset teini-popparit, ei mua kiinnosta niiden jutut silleen juurikaan. Ihan eri kuulijakuntakin ja näin. En mä usko, että mä toisin niille mitään lisää. Mutta ei tossa on niinku, kun soolouraa tai tätä soololevyä tekee, niin ei mulla ole mitään suunnitelmia ikinä biisien kanssa, eikä mulla ole mitään no ei ole kyllä mitään niinku projektipäämäärääkään. Että esimerkiksi toi Lootakin-projekti, jos tiedät sen, eihän mulla ole mitään julkaisuikin tehty. Mut ollaan vaan tehty aina biisi kerrallaan silloin, kun kerkee ja on fiilistä. Sama juttu niinku tää soolomeininki. Aina kun on fiilistä, niin tekee yhden biisin. Kyllä mun piti tehdä 4 biisin EP silloin 2012. Sitten kun mä en saanut sitä aikaiseksi, niin mun piti tehdä 2015 se 4 biisin EP. Mulla oli niinku koko ajan se työnä. Mulla oli 3-4 biisiä niinku silleen semivalmiina. Ekat riimit on just niinku Kelasin biisi tältä uudelta levyltä, niin mä olin tehnyt sen varmaan jo silloin, kun mulla oli se Pihalla taas levy työn alla. Sitten kun kaikki, kenen kanssa tekee, niin on tosi ansioituneita tekijöitä. Eli niillä on se oma sooloura tai jotain muuta, niin kuin, mihin ne panostaa pääasiassa. Niin pyörät pyörii tosi hitaasti. Soitat, että saisiko tästä biitistä niin nauhoitettava versio, niin siihen menee 2,5 kuukautta.
täällä viimeinen vuosi varmaan niin oli se loppurutistus, milloin tuli niin 4 uutta biisiä. Et tuli 9 biisiä. Mulla oli 10 biisiä tälle levylle, mutta sitten mä droppasin ekan masterointikierroksen aikana 1 biisin pois. Se tulee sitten jossain vaiheessa jollekin toiselle taustalle. Jokainen projekti on aina niin omansa ja niissä on tietty oma sanoma ja tietty oma sisältö ja näin poispäin. Kyllä ne saattaa tietenkin, joku voi sanoa, että kyllähän sä nyt räppäät samoista asioista Fosfori-biiseissä tai Luoteki-biiseissä kuin jossain SMC-biiseissä, mutta ei se pidä paikkaansa. Että sama ukko siellä on, mutta eri aiheet totta kai ja eri kulmalla niitä tehdään. Mä laitan sen tonne ulos ja sitten ne niin kuin tietylle kohderyhmälle sen puffaan sitä tietylle kohderyhmälle. Ja sitten se menee miten se menee ja en mä ota siitä mitään paineita. Jos saa omat takas, kun saa omat takas, niin se on ihan fine, se riittää mulle.